Terve kaikille! Tämä video on ensimmäinen osa sarjaa, jossa käsitellään mielenkiintoisia ja erikoisia elämäntarinoita elokuva- ja viihdemaailmasta. Tänään puhutaan englantilaisesta näyttelijästä Oliver Reedistä ja meille suomalaisille läheisestä aiheesta eli viinan juonnista. Kaikkine iloinen ja suruinen. Tervetuloa mukaan! Tämän päivän mainstream-yleisö muistaa Oliver Reedin ehkä parhaiten vuoden 2000 Gladiator-leffasta. Rooli tässä eeppisessä Oscareita keränneessä elokuvassa jäi samalla Reedin pitkän uran viimeiseksi roolisuoritukseksi. 61-vuotias näyttelijä nimittäin kuoli sydänkohtaukseen kesken kuvausten, käytännössä ryyppäämällä itsensä hengiltä. Reed aloitti elokuvien tekemisen jo 50-luvulla ja eteni 60-luvun aikana Hammer Studion klassisten kauhuskifi- ja seikkailuelokuvien tähdeksi. Muita rooleja oli esimerkiksi musikaali Oliver vuodelta 68, kolme muskettisoturia versiointi vuodelta 73, David Cronenbergin The Brood vuodelta 79 ja Terry Gilliamin ohjelma Baronin von Münchhausenin seikkailut vuodelta 88. Uransa huipulla 70-luvun alussa Reed oli yksi suosituimmista brittinäyttelijöistä. Tuotanto muodostui lopulta pitkäksi ja laajaksi. Reedillä on IMDb:ssä nimissä yhteensä 120 elokuva- ja TV-roolia. On myös kerrottu, että Reed olisi ollut vakavasti ehdolla seuraavaksi Bond-näyttelijäksi Sean Connerin jälkeen. Reedin ura leimasi vuosien varrella kovan juomarin, machomiehen ja rähinöitsijän maine. Miehen hurjasta alkoholin kulutuksesta ja kännisekoiluista levisi lukuisia tarinoita, joiden todenperäisyyttä on vaikea arvioida. Juominen ei kuitenkaan ollut Reedille mitään harmitonta ja kohtuullista huvittelua. Erään usein kerrotun tarinan mukaan Reed oli esimerkiksi juonut 126 isoa tuoppia olutta 24 tunnin aikana. Hän ehti olla osallisena useissa baaritappeluissa ja joutui humalaisen riehumisensa takia myös poliisin pidättämäksi. Reedin kollega ja ystävä Christopher Lee on myöhemmin todennut, että humalassa miehen käytös oli kamalaa katsottavaa. Toinen legendaarinen näyttelijäikoni Steve McQueen taas on kertonut Reedin esimerkiksi oksentaneen hänen päälleen pubikierroksen jälkeen. Viihdeteollisuudelle on aina ollut tyypillistä tehdä alkoholisteista koomisia hahmoja ja luoda jonkinlaista rappioromantiikkaa juomisen ympärille. Reedinkin alkoholismista tehtiin jopa TV-viihdettä. Hän esiintyi usein keskusteluohjelmissa tuhannen päissään ja haastattelut saattoi käsitellä ryyppytarinoita enemmän kuin leffarooleja. Tämä oli osittain myös tahallista imagon luomista. Reed kertoi ottaneensa julkisuudessa viihdyttävän rentun ja pellen roolin, koska sitä ihmiset häneltä odottivat. Kaikki rakastavat pahiksi, ja hän totesi kerran haastattelussa. Everybody expects that I'm going to make a fool of myself or an absolute ass, and so I generally do. That's what it is. Elämäntapa otti kuitenkin vuosien varrella veronsa. Jo 80-luvun lopulla Reed alkoi kärsiä vakavista elintapasairauksista ja viimeistään tässä vaiheessa lääkäri suositteli juomisen lopettamista. Gladiatorikouluttaja Proximon rooli Ridley Scottin Gladiator-leffassa nähtiin tietynlaisena comebackina pois valokeilasta painuneelle Reedille. Valitettavasti hän ei kuitenkaan ehtinyt nähdä elokuvaa ensi iltaa. Vuonna 1999 leffan kuvaukset oli käynnissä Maltalla, kun Reed saapui sunnuntai-aamupäivällä paikalliseen pubiin. Kertomukset päivän kulusta on melko viinanhuuruisia ja ristiriitaisia, mutta ilmeisesti Reed aloitteli melko rauhallisesti vaimonsa kanssa istuskellen. Rauhallisuus oli tosin suhteellista, koska jo tässä vaiheessa kurkkuun kaatui 8 olutta. Tahti kiihtyi lisää, kun baariin saapui joukko brittien laivaston merimiehiä läheisessä satamassa olleelta alukselta. 61-vuotias Reed otti nuorten kloppien kanssa juomakilpailu, jossa kumottiin vaatimattomat 12 tuplarommia. Reed myös haastoi merimiehiä kädenvääntömatseihin. No, nuoret sailorit sitten hiljalleen poistu paikalta, mutta Reed ei ollut vielä lopettanut. Hän ehti imeä itseensä vielä puoli pulloa viskiä ennen kuin torkahti baarin lattialle. Reed nostettiin penkille nukkumaan, mutta hetken kuluttua huomattiin, että kaikki ei ollut ihan kunnossa. Näyttelijä kuoli ambulanssissa matkalla sairaalaan ja kuolin syyksi todettiin sydänkohtaus. Keskeneräinen rooli Gladiator-leffassa jouduttiin viimeistelemään tietokonegrafiikan avulla. Vaikka tapauksessa on miehekkää sankaritarina aineksia ja monet on kutsunut sitä saappaat jalassa kuolemiseksi,
Todellisuudessa kyseessä oli melkoinen tragedia. Reed kärsi vuosikausia vakavasta alkoholismista, joka käytännössä lopulta tuhosi häneltä mahdollisuuden viedä uransa uudelle vuosituhannelle. Eräs Gladiator-elokuvassa työskennellyt kollega on myöhemmin väittänyt, että Reed olisi kuvausten alkaessa ollut raittiina ainakin jonkin aikaa, mutta ei pystynyt pitämään linjaansa, kun baarituttavat yllytti häntä juomaan. Viimeisen juomakilpailun näyttämänä toiminut pubi on ottanut tapauksesta kaiken irti. Paikkaa mainostetaan nykyään Ollien viimeisenä baarina. Erässä nurkassa on esimerkiksi Reedin valokuvilla täytetty muistoseinä ja kuolemaan johtaneista juomingeista on painettu jopa matkamuisto T-paitoja, mikä ainakin omasta mielestäni tuntuu melko synkältä rahastukselta. Niin ja rahasta puheen ollen yksi mielenkiintoinen pointti on Reedin baarireissun hintalappu. Varsinainen baarilasku mitattiin toki sekin sadoissa punnissa, mutta kovin pommi löytyy elokuvatuotannolle tulleista lisäkustannuksista. Näyttelijän viimeiset kohtaukset toteutettiin nimittäin editoimalla Reedin naama sijaisnäyttelijälle tietokonetekniikan keinoin. Nykyään tämä olisi paljon helpompaa ja nopeampaa, mutta 90-luvun tekniikalla kyseessä oli käsittämättömän kallis projekti. Valmista materiaalia syntyi pari minuuttia ja hintalappu oli $3.2 miljoonaa. Suhteellisen kallis känni siis, monella eri tavalla. Makaberina yksityiskohtana näin loppuun vielä mainittakoon, että Reed oli vitsaillut kuolemastaan TV-ohjelmassa jo vuonna 1993 ja ennustanut täsmälleen oikein, mitä tulisi tapahtumaan. I died in a bar of a heart attack, full of laughter. Kiitos kun olitte mukana. Seuraavissa osissa käsitellään ainakin Brandon Leen kuolemaa The Crow-leffan kuvauksissa. Pysykää siis kuulolla. Moi!